semmoisen turvallisen ja positiivisen. Hyvä ilmapiiri. Mä oon aina ollut vähän sellainen niinku class clown, jos voi nyt näin sanoa, että tota, jos mä saan kerran sut nauramaan, niin mä oon tehnyt mun työni. Mä pyrin käyttää aika paljon musiikkia hyödyksi siihen fiiliksen luomiseen. Tykkään kannustaa paljon, olla niinku mukana siinä hengessä. No, mä pyrin luomaan semmoisen hyvän kannustavan ilmapiirin, missä ihmiset kokee, että ne ylittää itsensä ja sit myöskin aina oppii jotain uutta. No, turvallisen, miellyttävän. Aina positiivinen ja semmonen, että ihmiset tietää treenannut ja sai. Pystyy siinä samalla nauramaan kuin hikoilla. Ilon kautta tehdään, eli treenataan kovaa, mutta hymyhuulilla.